syö. Ja täältäkin noin. Nyt se meneekin ohi se. Joo. Onko toi vaan? Spagettia! Tytöt! Spagettia! Hei! Tulkaa! Tulkaa, tulkaa! Kaikki tänne! Spagettia! Oho! Spagettia syömään! No niin, ja nyt? Ei kun nyt lähdetään juoksemaan. Tulkaa! Spagettia! Spagettia on! Noin. Palkintojen jako. Palkintojen jako. Hyppy. Hyppy. Hyvä. Vielä. Hyvä. Vielä. Hyvä.